jaloilla tikkaa Sami Anttila. Nippaa kiekon myös sieltä längistä ja painaa itse perään. Humaloja. Kova taklaus siellä maalin takana. Nyt on HPK-pelaaja pitkään jääpinnassa. Sailio siellä jakelee iskua ja aivan en tavoittanut, että mihin kohtaan tämä taklaus osuu. Viimeistellä liigauransa avausmaali, mutta ei onnistunut. Nyt sitten sinisellä pääsee Ikonen uudestaan päätyyn ja sitten tulee kova töötti ja tulee kyllä suoraan päähän. Tämä menee tuomaristolta ohi. HPK kääntää tilanteen. Leino laukoo ja Antti Lehtonen torjuu. Ja siinä sitten varmasti tämä tilanne puhuttaa kyllä tuon jälkeen, koska se menee tuomaristolta täysin ohi siinä. Toinen pää tuomarista. Laitaa vasten. Ja Kärpillehän tämä totta kai sopii. Oi, sitten tulee kovaa niittiä, se tulee kyllä nyt suoraan päähän. Se tulee nyt nähdäkseni suoraan päähän tuo niitti. Siinä ei ollut nyt kärppäpelaajista Mäenalainen hereillä, jolla oli aivotärähdys viime kaudella. Onko se sitten Mäenalainen vai Ville Leskinen? Katsotaan uusintana. Mutta tulee kovaa niitti ja lähtee suihkuun tästä sportpelaajista. Rangaistus tulossa. Taipalus ottaa pitkäsen vastaan sen jälkeen. Nyt on Keränen ja siitä on jo lähdössä seuraava puti. Ja sen jälkeen Keränen jää tuon taklauksen jälkeen jäähän makaamaan. Ja sen jälkeen isketään kyllä. Se oli taisi olla Cody Kunik, joka siinä taklauksen iskee. Ja sen jälkeen alkaa kunnon hälinä. Ja katsotaan nyt mikä on Mikael Keräsen tilanne ja sen jälkeen katsellaan hidastuksesta tarkemmin, että mihin se osuu. Sitten katsotaan. Siinä on pienessä kolmiasennossa ja sen jälkeen tulee Cody Kunik. Lataa kyllä mielestäni aika selkeästi suoraan päähän. Tämä tuo kiekoneita tulee maalia kohti. Hietanen, kova pommi Hietaseen. Ja siitä on rangaistus tulossa. Hietanen jää sinne kentän pintaan. Todella kova taklaus. Valtteri Hietanen jää sinne jyrän alle. Ja Ville Korhonen ulos tästä ottelusta. 5 minuuttia rangaistus. Eikä ole tietenkään Korhonen, vaan Matti Lamberg, joka sieltä ajaa itsensä suihkun puolelle. Tässä vielä uudestaan. Lamberg tulee rumasti kuolleesta kulmasta. Hietanen kiertää siellä maalia.